On kruunajaispäivä! On kruunajaispäivä! Nyt ovet on auki maailmaan. En tiennyt, että niitä auki saa. Ja tuhat määrin lautasia nää. Salit nää olleet tyhjät niin. Ei juhlia nähneet aikoihin. Vihdoinkin nuo portit aukaistaan. Saavu tänne juhlakansa. Hämillein varmaan mä meen. Mut ihan valmis on mä muutokseen. Kun ensi kertaa ikuisuuteen loistaa valot. Onko vain närästystä, vaikka riemun hurmia, kun ensi kertaa ikuisuuteen. Yksin en mä oo, mä tahdon pian tavata kaikki. Entä jos tapaan sen oikean? Mä tänään laittaudun parhaimpiin, hienoihin laatukankaisiin. Mä ilmestys on kuninkaallinen. Sitten jos siinä seisoo hän, mä komean miehen näen hän. Ja hämmennyksen peitän suklaaseen. Me hänen kanssaan naureskellaan, ja se hyvin outoa on. Ei tulla saa, ei nähdä saa, tyttö kiltissä ole ainiaan. Tuskaa et saa, sä paljastaa, voi yksikin virhe kaiken kavaltaa. Tää yksi päivä vaan, tää yksi päivä vaan, on tuskaa odottaa, on tuskaa odottaa. Vartijat ne aukaistaa, nyt saa. Kyltissä ole ainiaan. Kun yksin ei sydän sen vaan, nyt leisten löytää saa. Ei tarvitaan saa palaa.